No niin, hyvät katsojat. Pidemmän aikaa on tehnyt jo mieleni tietää, että kumpi näistä herroista, Simoko vai Vesku, on viisaampi. Ja näin vuoden alussa voitaisiin tämäkin homma oikeastaan selvittää, jos teille sopii. Oikein ja kiva. Pidetään tietokilpailu, siinä se selviää sitten. Oikein no, kiva. No hyvä. No niin. Reilu peli. Yhden pinnan saa oikeasta vastauksesta ja väärästä pelkästään nollan. Joo, ja aloitetaan urheiluaiheella kysymyksellä. Aluksi Simolle. Kuka voitti Montrealin olympialaisissa sekä 5 että 10 000 metrin juoksu? Mä voin sen verran auttaa, että hän oli kyllä suomalainen. Suomalainen? Ja, no, auta vielä pikkusen, mutta sitten enää auta yhtään. Hänen etunimensä oli Lasse. Lasse Liemola. No, ei ihan. Mietipäs vielä. No sitten Lasse Vireen. Aivan oikein. Mikä? Hyvä. Lasse Vireen. Hyvä. Oho. Se tuli sivulle pinnan jo. No niin. Ja sitten Veskulle kysymys. Kuka oli samassa olympialaisissa maratonilla 113? 113. Niin. Kyllä, pani talkuun heti pahan kysymyksen. 112 pystyisin vaikka unissani voittelemaan. Aivan. Niin, tässä tämän kysymyksen idea onkin just, että kysytään just tätä 113, niin. Kun ei ole täysin selvää tietoa siitä, että keskeyttikö Ruotsin Ytterström? Aivan, sinä. Hänellä oli vatsa kuralla. Ihan, se oli loppumatkalla ja hänellä oli justiin se, että hän puikkelehti aina sinne, oli panossa niin pois tietoa. Joo, no sinä, se idea on. Minä nyt tämä menee arvaamiseksi. Arvaamiseksi menee, täytyy. Hävien kyllä tämän kisan. Minä sanon, että Ytterström keskeytti, jolloin se olisi ollut Uuden-Seelannin Leifer. Ohitti. Richard Leifer. Otin riskin ja voitin. Tai tasaisin pisteet. Niin, ei meillä voittanut vielä tietenkin. No niin, sitten mennään yleistietoinen puolelle. Itsekäs. Sivuille kysymys. Mikä oli se laivan nimi, joka oli siihen saakka maailman suurin laiva, ja joka vuosisadan alussa törmäsi jäävuoreen ja hukkui? Oho. Minä voin sen verran helpottaa, että laivan nimen alkuosa kuuluu Tita. Titanic! Just, hyvä. Niin se vaan tuli sieltä. Taas minne Simolle. Meni. Ja sitten sinulle kysymys. Ihme Veikko. Kyllä. Luettele aakkosjärjestyksessä tässä onnettomuudessa menehtyneet. Aakkosjärjestyksessä? Joo, se helpottaa kyllä. Onneksi. Kyllä helpottaa. Tietenkin se on Aston, Richard ja Gere. Kyllä. Aviopari tai avopari. Eisenhoff. Eisenhoff, aivan oikein, perheinen. Reynolds ja hänen lapsensa Lutu, Litu, Kuti ja Huti. Joo. Ne hyväksytään tässä. Kutihan esiintyi filmissä myös. Kyllä. Mä sitä pikkuheiliseikkaa yhdessä versiossa. Melban. Aivan. Belgiasta. Böscher. Joo. Myöskin Sveitsistä. Rudi Pekker. Joo, no se oli. Joo, joo, kyllä alkaa. Uuden-Seelannin Rudi Pekker. Joo. Röffer. No Röffer. Vielä takas. Röffer, hän oli siis ilmoittautunut, mutta hänellä oli paha semmoinen jonkinlainen vyöruusu tuli, että hän ei päässyt sinne. Hän oli siis kyllä lunastanut lipun, mutta hän ei päässyt matkalle. Joo. Niin justi, hän oli lunastanut lipun, mutta ei ollut, ja siitähän on erilaista tietoa justi. Sitten on se Steinhaus. Joo, mistä maasta? Niin hassulta, kun se kuulostaa, mutta ihan Lapista. Niin, no, aivan Lapista. Sinne on entisiä kuseloita. Entisiä kuseloita. Joo. Ja nyt on sitten vielä kaksi, niin meidän pitäisi löytää kaksi sieltä. Joo, kaksi puuttuu enää. Yhden saan ja se on Quist. Aivan. Riikunasta, Ruotsista. Juuri. Ja vielä yksi, tuleeko se? Ei, minä luovutan. Ei tule. Oli niin tasaiset kysymykset. Joku semmoinen solmu tuli tuossa lopussa. Niin, huomasin. Mä edes mennä ihan tukkoon lopussa. No niin, täytyy sanoa, että yhtä viisata ovat. Kilpailu päättyi 2-2. Kiitos. Onneksi olkoon. Se oli hyvin tietty se virhe.